Pekka tuumas äsken tossa, että on muuten valtavia pötkylöitä. 28 senttiä. 31 pohjapintala. Ja vanha kunnon turpeen potkiminen käynnissä. Turvehan on tämmöstä ihan mustaa muraa. Hommat jatkuu kannuksessa. Tultiin tämmöiselle, voisi sanoa, että tosi vaikuttaville koealoille, eli pölytuhkaruutu 17 selän takana. Valtavan kokoinen männikkö. Ja vieressä lannoittamaton ruutu D4, tuolla takana tommonen riukko. Otetaan näistä, kun nämä on hyviä. Nämä on kahta eri sarjaa, mutta kun nämä on tässä tämmösen ajouran molemmin puolin, niin tästä on aika hyvä ottaa vähän vertailua. Maapohja on kuitenkin samanlainen, niin käydäänpä vähän mittailemassa. Mitäs Pekka sanoo, mikä on meidän keskiläpimitta? Keskiläpimitta on semmonen 18-19 senttiä ja suurimmat puut on tuolla yli 25 sentin jo. Ja alle semmosia 18 sentin puita ei ihan hirveästi kuitenkaan ole, että keskimäärin ollaan siellä hyvinkin likellä 20 sitten kokonaisuudessaan. Katsotaan nyt vielä, että oliko meidän raetuhkaruutu tässä 17, joka aluksi oltiin siis pölytuhkaruuduksi, luettiin väärin, niin katsotaan tää raetuhkaruutu, kun tässä oli jonkun verran vähemmän tosiaan puuta eka mittauksella, mutta siinä saattaa olla pari aukkoa. Niin otetaan pari koealaa lisää tästä nyt pohjapintaloa ja katsotaan. Pituusarvio on edelleen siinä samoissa, mitä aiemminkin oli, mutta katsotaan löydetäänkö me pohjapintalaa enemmän sitten. 26. No niin. Aika selkeästi. Niin, 22 oli ekalla mittauksella, mitä tässä käytiin, ja nyt 26. Saavuttiin irtotuhkaruudulle. Pekka tuumas äsken tossa, että on muuten valtavia pötkylöitä. 28 senttiä rinnan korkeus läpimittaa ja pienemmilläkin puilla ollaan 18 kohdalla. 22 ja jos mennään tänne suurimpaan päätyyn, niin 30. Ja pituus alkaa olla sanotaanko, että tosta kun lähdetään katsomaan, niin pitkälle päälle 20 metriä. Alkaa olla varmaan lähempänä jotain 23-24 metriä. Ja ei ole siis siirrytty tuosta raetuhkaruutu 17 tähän 18, kun oikeasti semmonen 40 metriä. Valtava muutos. Kohta 31 pohjapintala. Aika rapsakka. Rakeisturuudussa taisi olla 22. Maapohjassakin näkyy selkeästi eroa, että tuossa käveltiin, niin täällä rupeaa ihan saniaiset kasvamaan jo seassa tuolla kuustojen alla ja selkeästi rupeaa, että rehevämmälle näyttää pohjaltaan tässä kohtaa. Joo, ja koivuvitikkoa on kyllä merkittävästi enemmän. On. Niin. Kevyet 300 mottia hehtaarille pitäisi olla puuta ja on se tietysti ihan uskottavissakin, että täällä on varmaan tosiaan kun puhutaan 30 sentin keskiläpimitasta ja
puusto on pitkää ja harventamatonta, niin kyllä se 300 voi löytyä. Eli 100 mottia enemmän, mitä oli tuossa rakeisen tuhkan ruudussa. Valtavia tuloksia. Mitattiin nollaruutu tästä toiselta vedossarjalta. Keskipituudet tässä katsottiin, että olisi tuolla peukalomitalla, että olisi 14 metriä. Pohjapinta-ala 19, päästiin 104-150 kuutiohehtaarilla. Kun toi pölytuhkaruutuhan meillä oli 300, että kasvu on siis tuplaantunut, tai ollut tuplat tuolla. Pölytuhkaruudulla ja rautapk-ruutukin on kasvanut semmoisen lähes 100 mottia, eli 5 kuutiohehtaarille enemmän mitä tämä on, mutta pölytuhkaruutuhan on jyskyttänyt semmoisen varmaan noin 8 kuutiohehtaarille enemmän tässä. Siinä oli pikkusen enemmän runkolukuakin varmaan alun perin kyllä siinä pölytuhkaruudussa, mutta kova on se, että se on jaksanut kasvaa niin järkyttävän järeeksi siinä asennossa, missä on sitten. Ja siinä missä tosiaan tuolla pölytuhkaruudut alkoi kasvaa saniaista, niin nyt voidaan todeta, että täällä on ihan kuitenkin vielä jonkun verran näkyvissä suopursua. Vaivaiskoivua aika lailla vallitseva täällä maapohjassa myöskin paikotellen. Paikotellen totta kai löytyy täältäkin sitten sitä hyvää indikaatiota, kyllä tää puolukkaturvekangasta on, että löytyy tämmöisiä puolukkaisia kohtia. Mutta nämä vastaavat kohdat tuolla lantusruudulla kasvaa saniaista jo sitten. Siinä on varsin hyvä kaliuminpuutoksen indikaatiolaji. Alle jäänyt 6, mutta on kyllä läpikotaisin keltainen. Pekka just tuumasta kasvu on järkyttävää ja me voidaan todeta tässä videon päätteeksi tälläkin kohtalla, missä on saatu tosi pienetkin metät kasvamaan tämmöiseksi valtavaksi mötkyleksi, että niin metsä kasvaa kun sitä lannoitetaan. Nähdään taas ensi videolla.